Adios amigos, hola Mexico! Kiitos jo etukäteen, että jaksatte katsoa tämän videon. Tein tämän vielä sen takia, että varmasti haluni ja intoni matkalle pääsystä välittyy ihan kaikille. Ja toivon myös, että edes pieni osa tästä innostani välittyy sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tähän väliin ajattelin kertoa pienen vitsin Meksikosta. Tiedättekös, miksi Meksikolla ei ole olympiajoukkuetta? No, siksi, koska kaikki juoksu, hyppy ja uintitaitoiset ovat karanneet Yhdysvaltojen puolelle. Oi. Ja ajattelin myös loppuun välittää nämä Meksikofiilikseni tällaisen perinteisen meksikolaisen mariachin mukaan. Joten eiköhän aloiteta. Kiitos katselusta.